Morjesta, moi Juhani. Terve, mä oon Roosa. Moi, mä oon Anna. Mulla heräsi kiinnostus metallialaan yläasteella jo. Silloin valinnaisena otin aika paljon ja sieltä se on aika lailla lähtenyt. Metallipuolella tarvitaan oma-aloitteisuutta, kädentaitoja ja huumorintajua. Työharjoittelussa mä oon tehnyt Ponssen mettäkoneen paloja, Volvon paloja, sitten viimeistellyt ja rälläköinyt ja porannut reikiä. Olemme koulutuskeskus Sedusta. Kone- ja tuotantotekniikan alalta. Nyt mennään tekemään äänenvaimennin.